No humaani päihdepolitiikka tarkoittaisi juuri sitä, että keskusteltaisiin avoimesti ja lähdettäisiin miettimään erilaisia vaihtoehtoja tälle rikosoikeudelliselle kontrollille ja tarkasteltaisiin, minkälaisia haitallisia vaikutuksia tällä huumekontrollilla voi tällä hetkellä olla. Ja otettaisiin siinä niin kuin näkökulmaksi, että sen kontrollin ei pitäisi aiheuttaa tämmöistä tarpeetonta kärsimystä huumeiden käyttäjille tai heidän läheisille. Humaani päihdepolitiikka olisi ehkä optimaalimaailmassa sellaista, jossa jokainen apua tarvitseva saisi sitä elämäntilanteestaan, lähtökohdistaan ja valinnoistaan riippumatta ilman tuomitsevuutta, ilman syyllistämättä ja ilman, että stigma painaa. Ja se, että ymmärrettäisiin, että sijoitus päihdeongelmaisen hoitoon on tosi iso sijoitus tämän yksilön hyvinvointiin, mutta myös, kun nykypäivänä rahasta pitää puhua, niin itse asiassa koko yhteiskunnan hyvinvointiin monella tasolla. Tällä hetkellä, kun eletään vuotta 2019, niin tässä on paljon keskustelua herättänyt se, että Suomen huumausainestrategia on edellisen kerran kirjoitettu vuonna 1997. Eli nyt voisi olla se hyvä aika, että ensi hallitus vaikka miettisi sitä uuden huumausainestrategian tekemistä ja kohdistaisi siihen myös riittävät resurssit, jotta me voidaan katsoa sitä, mitä maailmassa tapahtuu, niin kuin esimerkiksi kansainvälisiä malleja ja selvittää, että mikä on se Suomen paras päihdepoliittinen linja tulevaisuutta ajatellen. Suomessa voitaisiin seuraavan eduskunnan aikana pyöräyttää uusi huumausainepoliittinen strategia, eli perustaa viisas porukka miettimään huumepolitiikkaa vähän puhtaalta pöydältä uudestaan. No kyllä mä toivoisin, että me perustettaisiin huumausainepoliittinen toimikunta, millä nimellä ikinä se kulkiskaan, ja lähdettäisiin niin kuin miettimään kokonaisvaltaisesti tämmöistä uutta huumausainestrategiaa. Ja yhtenä lähtökohtana siinä pitäisi olla tämän repression eli rangaistusjärjestelmän käytön vähentäminen, erityisesti huumeiden käytöstä. Me lakataan niin kuin tavallaan käymästä sitä sotaa, vaan me mietitään ihan uudella tavalla, miten näitä eri toimenpiteitä eri paikoissa, hoidossa, rikosoikeuden piirissä, vankilajärjestelmän piirissä, miten niin kuin, että tavallaan se pitäisi niin kuin kaikki kautta linjan niin kuin nähdä sieltä oikeuksien näkökulmasta ja sieltä niin kuin inhimillisyyden näkökulmasta. Mä haluaisin sanoa, että oleellisin juttu on kuitenkin se, että me kohdataan ihmiset arvostaen ja jokaisen kohtaamisen kautta tulee semmoista tietotaitoa, mitä tässä sektorilla pitää hyödyntää. Se kohtaaminen on se ihan ehdoton ykkönen ja toinen, mikä ehkä on, niin on se, että me ollaan tutkittu liian vähän tätä huumepolitiikkaa Suomessa ja tähän ilmiöön liittyviä seurauksia ja syitä ja kokonaisuutta. Ja kyllä se tutkimustieto kunnissa sekä sitten valtion tasolla niin on ihan ehdotonta, jotta me voidaan yhdistää tätä yksittäisten ihmisten kokemusta tämmöiseen tieteelliseen kontekstiin. I would like them to really think about these decisions on the basis of what if it was a member of their family. You know, what if they had a need? What if they send their teenager out to a festival and they don't come home? You know, think about it in that way because that's the reality for a lot of the families that I meet and that's my reality. You know, my child did not come home. She was not kept safe by the policies which are framed in prohibition. And we know it's a framework that has never worked in the history of mankind. So we need a more progressive drug policy which is about using expert evidence, scientific evidence, and being more progressive about what people put into their bodies. Follow the evidence, no matter how it makes you uncomfortable.
it's not too much to ask to have an evidence-based drug policy, and that's all we're asking. There's plenty of examples around the world where a better drug policy has worked. There are developments around the world where there is improvements in drug policy. But now's the time to be bold and show leadership. There is some leadership being shown in Norway, where politicians have taken a leadership role despite some ambiguity in the public support. So my message to any policymaker is follow the evidence and be bold, because lives are at stake, your country is being corrupted. So be bold, because the sooner you start, the sooner you heal society. Rohkeasti nyt vaan uudistuksia miettimään. Maailma on muuttunut ympärillä ja nyt meidän täytyy miettiä, mikä on se Suomen tie ja Suomen malli, että saadaan toisaalta vapautta ja toisaalta myös haittoja pidettyä kurissa.